Hei taas, meitsi on pakpa, jäljät kustaa Goose Geijomma, ja mä pääsin näin nopea täältä läpi. Hello dudes, miten... No I don't know, mutta täällä on jotain reitti, mitä pääsen täältä eteenpäin. Jaa, täällä on tää kieltolappu. I don't like you. Oi, oliks tää reikä täällä viimekski, vai kuvittelenko mä? Ai, täältä pääsee, okei. This is mine! Mä pelaan nyt sulkapalloa. Sulkapallo! Täällä ei ole sulkia missään. Mut no, mennään tänne. Ledudios! Missä mä oon nytten? Missä mä olen? Mitä tää tapahtuu? Okei, mä juoksin sieltä läpi. Ui, kauhea! Jaa, se heitti sen maillakin silleen, go away! Hetkonen, minä mä vien tätä? Mitä pitää tehdä? Mä en oo vieläkään saa to-do-listia. Where I need to go? Tell me, people! Tännekö on pitää tulla vai? Kyllä vain! Voinko mä juosta tästä? Mä voin juosta tästä. Voinko mä mennä ali? Mä voin mennä ali, jei! Hello dudes! Toi mies näyttää sieltä, että hän on todella vihainen mulle. Mä oon vaan Goose, älä pomputtele mua. Koska mä tuun pomputtelemaan sua. No niin, Mä en tiedä, mitä mä pääsen tonne. Mun pitää jotain keksiä, mitä mä pääsen tonne. Mikäs? Mä menin piiloon! Okei. Okay. Mä voin mennä piiloon. Okei. Mä menin piiloon tänne purkkiin. Mitä nyt tapahtuu? Ne epäilee tää purkkia. Miksi te molemmat epäilette tää purkkia? Oh my. Mä en tiedä mitä ajatella. Ne ihmettelee tää purkkia. Älkää ravistelko sitä. Okei. Näinkö me päästään se puistoon? Täydellistä. Miksi sä kävelet ton kyykyssä? En mä nyt noin painava oo, hei. Toi on loukkaava, en mä noin painava ole. Minne sä oikein viet mua? Sä oikeesti niinku viet mut jotenkin hyvin kauan se syvälle. Noo, I take it. Siellä on ankkakielto. Noin, näis, täällä mä olen. Saanko mä nyt vaakkua täällä ja se sulki oven. This not good, jaa. Jätä ovi auki, please, koska ei ovi meni taas kiinni. Tarvii sä heittää tuon toi alikulkumeno. Ole hiljaa, ankkaseen. Meidän pitää olla sniikkejä. Eli täällä näin. Mulla ei mitään hajua. Tuolla jossain on kirkko, mutta tästä pääsee joku tähän päälle. Miksi mä haluan tähän päälle? Toi on kiva näköinen. Tää näytti ihan kissalta, joka on jumissa laatikossa. Eli mun pitää rikkoa dartboard. Ja löytää leluvene. Ja mun pitää saada toi mies kaatumaan. Miksi teitä on näin paljon täällä? Kato mua! Älä kiusaa mua, vaan kato, mulla on kaulakoru. Mun pitää, vissiin kun se meinaa ruveta istumaan, niin mun pitää napata tää tuoli, jotta mä saan sen kaatumaan. Hän ei osaa heittää noita juttuja. Mä oon vaan tässä näin, älä niinku musta väitä. Mä heiluttajan siipien, tässä on valmis niinku liitämään ja kiitämään, jos mä jumppaan tää silleen niinku pumppaa. Noni! Noni, sen siitä saastipidou! Kiusaa hanhea. Mun pitää jotenkin rikkoa toi. Mun pitää saa kukka. Sitten mun pitää joku pöytä kattaa niin sanotusti. This not easy if I can say. Pitäis mun varastaa toi kukka teiltä? I don't know. Mä menen tähän näin se. Look at me. Miksi sä haukut? Look at me. Noin, täällä on tää haarukka. Oh my god. Tämä on umpikuja. Äutsista keikkaa, muun muassa spreikkaa. Miksi sä hätyytät mua? Mä menen tänne alle piiloon, niin sä et saa mua. Mun pitää jonnekin pöydälle laittaa nuo jutut, mutta mä en tiedä, minne pöydälle mä laitan ne jutut. Okei, Naikkonen. Don't care about me. Mä vien nyt tän veitsen täältä. Ja tää veitsi on nyt hyvissä käsissä, it's mine. Noin nyt se ei näy se. Oh my daddy, se vei mun veitsen. No sun veitsi on hyvissä käsissä, se on mulla. Ja mä veikkaan, että mun pitää näille kattaa pöytä. Oi my god. Oh my god. Mitä sä näit? Hei, kattokaa mitä mulla on. Voitteko ottaa sen? Mikä pöytä mun pitää oikein kattaa? Onko se sitten tää pöytä, mikä mun pitää kattaa? Tässä olisi niinku, okei. Tänne näin ne pitää laittaa. No, mun pitää lautanenkin saada, joten lautanen on täällä. Sitten laittaa se tähän näin. Pöytä on katettu. Sitten mä tarvitsen sen, Ei, täällä on meidän Peppa.
Mä menen tän pöydälle, niin sä et saa mua. Sä et saa mua elävänä. Ei, mitä se vene on tuolla? Mun pitää saa toi leluvene tuolta lavuaarista. Sitten mä menen tänne näin. Mä totean, että mun pitää ottaa toi hana päälle, että mä saan ton veneen. Noin. Hana on päällä. Hana on päällä. Niin olen minäkin jäällä. Mun haarukkani, stupido. Mä tarvitsen kynttilän jostain. Mistä mä saan sen kynttilän? Ai täältä. Se oli liian lähellä se kynttilä. Oh. Okei, sä et näe mitään tai ketään. Mä kävelen. Voitko kävellä? Oh. Juokse, stupido! Juokse, stupido! Juokse! Oh my god, mä en tiedä, onko se mun hiiri vai tää peli, mutta nyt ei tahtunut toimia äsken. Noin. Perfekto, romanttinen illallinen kahdelle. Onko tää kaunottaresta ja kulkurista referenssi niinku... Tosin kuinka moni teistä on kattonut sen? Mä oon kattonut, koska se on mun lapsuutta. Mun pitää hakea se leluvene nytte seuraavaks. Tulva, tulva, tulva. Tulva, tulva, tulva. Älä musta välitä, mä etän saa tän... Mä halusin vaan sen veneen sieltä, stupido. No niin, please, tule sieltä vähän nopeammin. Nouse, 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 nouse. I need it, I need it. I gonna eat taikiot. Hei nainen, mene nyt pöllyyn siitä, sä kiusaat minua. Mä sain sen veneen sieltä, jei, jei, jei. Toi nainen on aivan pöpi. Hän on hanhivihaaja. Mä olen vain hanhi. Musta tuntuu siltä, että täällä on vain yksi ihminen, joka tykkää musta, ja se on tää tyyppi. Oi, mä rikoin sen! Jee! Jee! Mä ajotin sen oikein! Jee! I'm the best! No mitäs mä nyt sain? Okei, mun pitää tiputtaa sanko jonkun päähän. How gonna do dios? Tää kuulostaa tosi vaikealta tää operaatio, mitä mun pitää tehdä. Hei, kattokaa, siellä tulee ankkakieltolappu. Jei! Mä oon tehnyt jotain oikein. Ankkakielto tulee. Ah, tuolla on sanko. Okei. Okay. Täällä on tomaatteja. Mitäs mä teen näitä tomaatteja silleen, että mä tiputan niitä tähän? Wak wak. Miekkonen, I'm here. Come to see me. Come to see me. Come to see me. Hello. Siivoa ne tomatoes. Hän siivoo siellä tomatoes. Mun pitää toimia. Mun pitää toimia. Mä tein jotain, jes mä sain sen, vaikka mua hätytetään täällä. Hei, mä en voi mennä vielä. Mun pitää nähdä tää touhu, mun pitää nähdä tää touhunkin. Hei, se tipahti tomaattien päälle, tämä on täydellistä. Tämä on täydellistä, hän tipahti tomaattien päälle. I like you, I like it a lot. Noin, hänellä on tomaattia takapuolessa. Hei dude, mä seuraan sua nyt haikyn laivaa. Eli sä laitat ne tomaatit sinne. Ai sä jätät sen auki. Nice! Kiitit, että sen auki ja pääsen pois täältä. I'm so happy. I'm a happy dog. Pam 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 padam pam pam. Hei hei, oli kiva tavata. I'm outta here. Mä en riko enempää näitä tavaroita, koska sä avasit ton roskiksen mulle ja se on perfecto. Eli näin, tää roskis on auki. Mä pääsen täältä pois sille. Hasta la vista, babies. Bum! Sitten mä avaan tämän oven silleen, noin, se on open. Ja minnekäs me nyt ollaan menossa? Me ollaan menossa jotain kivaa polkua pitkin. What is happening? Jaa, tää on joku puisto. Eli tää on muovivillake. Mun pitää varastaa kultainen kello. No missä on kultainen kello, mikä mun pitää varastaa? Mä teen senkin nyt tässä samalla, koska ei kuulosta vaikealta. Eli kultainen kello. Täällä ainut vaikeus on se, että täällä on tosi ahdasta liikkua täällä kaupungissa. Noin, kyykytään, I can do the yours. Nyt me ollaan jossain, mitä toi varastaa, miten... Okei, okay, rikotaan tää talo. Mä rikoisin, mä porean sen rikki niinku se Noin, kello. Nyt mä vedän sen ja se menee rikki. Käytä siipiä. Käytä siipiä, you can do the os. Noin, vedä. Älä kuitenkaan jää alle. Noin, pum! Kultainen kello is mine! Mä voin heiluttaa tätä, mitäs mun pitää tehdä? Mun pitää ottaa se koko matka takaisin kotiin. Siis takaisin kotiin. Niinku really, takaisin kotiin.
No kai mä sitten yritän päästä takaisin kotiin tänkaan. Mitä vaikeaa tässä on? Tässä ei ole mitään vaikeaa. Tää on ihan easy beauty, if I can say. Mun pitää vaan päästä pois täältä. Oi oi, okei. Mä en voi juosta tän kellon kanssa. Mä juoksen tän kellon kanssa, se hälyttää ihmisiä. Eli mun pitää vaan kävellä. Mä en edes tiedä, missä mun koti on. Niinku suoraan sanottua tässä pelissä. Onks mä edes koti tässä pelissä? Onks joku niinku, joku on kellon perään, ne on kellon perään. Miksi kaikki on kellon perään? I don't like the oath. Miksi te ootte kellon perään? This is mine. This is not good, joo. Hui kamala. Miksi tää kello on teillä niin arvokas? I don't like the oath. Älä koske muhun, sinä nainen! Okei, tästä on tehty vissi joku hälytys tästä kellosta, että ei, kello on varastettu. Mitenkäs mä saisin tän laatikkojutun taas rikottua, koska mun pitää päästä tuolta pois. Ja näin se rikottiin, okei. Mulla on tää kultainen kello. Mä enkö ymmärrä, miksi mun piti varastaa se ensinnäkään. Noin. Ja mitenkäs sitten täällä? Mitä tietää, missä se mies on? Okei, tää juokseminen on tosi vaikea, jos tää jää kiinni tosi helposti paikkoihin. Noin, mä juoksin täältä ohjaan se. Voi räkää! Luitteko oikeesti, että saatte mun kellon? Niinku oikeesti, kun te luulette itsestänne vähän liikoja. Siis tää kello, oh my god. Sinä poika pilaat kaiken ja se pelkää hanhia. Hän pelkää hanhia, luojan kiitos. Te ootte vähän liian lähellä mun takapuoltani, if I can say. Mä inhoon teitä. Painu nyt sinä jonnekin, missä pippuri kasvaa, nainen. Noin, it's mine. Mulla on ongelmia pelin kanssa, kun sitä ei tahdo oikein ohjaantua kunnolla. Noin, äläpäs musta välitä. Tai välitä vaan musta, mä hiljenen nyt vähäksi aikaa. Okei, toi mies vahtii tuolla. Luuletteko te oikeesti, että te voitte vahtia? Siis niinku, mä oon hanhi. Mua ei pysty niinku pysäyttämään kukaan tai mikään. Mä olen pysäyttämätön, mä olen voittamaton. Tuu vaan kahlaamaan tänne munkaan, mä en tiedä mistä mä tulin. Is that my home? Tää ei oo mun koti. Tää on väärä suunta. Ei kun täältähän mä tulin. Täällä on mun home. Home sweet home. Sitten täälläkin joku ihminen silleen, what? Mut täältä mä tulin. No niin, täältä kaikki alkoi. Niin pitäis mun mennä aivan niinku tänne alkuun asti vai? Vai what this mean? Niin mun pitää, mitä? Mitähän sulla on kellokokoelma täällä, what? Okei. Okay. Eli näin monta kelloa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mitä mä teen näillä kelloilla? Mä voin vieläkin vaakkua täällä, mutta okei. House. Kiva tekijä. Mutta tässä oli Untitled Goose Game kokonaan pelattuna. Mä suorastaan love this game, koska tää on musta hauska. Niin kaikki eläinpelit on hauskaa, missä on niinku hyvä idea. Toivottavastikin tykkäsitte, kertokaa mielipide tosta lopusta. Musta on vähän silleen, what? Mitä sä teet näillä kelloilla? Mutta anyways, muistakaa painaa mattiin, muistakaa vaan tilausnappulaa, klikata niin merkkiin, siellä on 1800 plus pelivideota, ja tältä erää se olisi moikkaa!